Tämän videon aiheena on suojaikärajat. Suomen laissa on määritelty ikäraja sille, minkä ikäisen ihmisen kanssa saa tehdä seksuaalisia tekoja. Tätä ikärajaa kutsutaan suojaikärajaksi. Suomessa suojaikäraja on 16 vuotta. Sen tarkoitus on suojella lapsia ja nuoria seksuaaliselta hyväksikäytöltä ja tilanteilta, joihin he eivät ole valmiita antamaan suostumusta. Seksuaalisilla teoilla tarkoitetaan esimerkiksi yhdyntää, seksuaalissävytteistä puhetta, paljastavien kuvien lähettämistä tai yhdessä tapahtuvaa itsetyydytystä. Suojaikäraja tarkoittaa käytännössä, että täysi-ikäinen ei saa olla seksuaalisessa kanssakäymisessä alle 16-vuotiaan kanssa. Alle 16-vuotiaiden nuorten välinen seksuaalinen toiminta on sallittua, jos se perustuu suostumukseen ja nuoret ovat iältään ja kehitykseltään lähellä toisiaan. Suojaikäraja on kuitenkin 18 vuotta niissä tilanteissa, joissa mukana on aikuinen, joka on auktoriteettiasemassa nuoreen. Esimerkiksi opettaja, valmentaja tai muu huolta pitävä aikuinen ei voi tehdä seksuaalisia tekoja alle 18-vuotiaan kanssa. Seksipalveluiden ostaminen alle 18-vuotiaalta on aina rikos. Alle 18-vuotiaasta ei saa ottaa seksuaalisia kuvia tai videoita, ja niiden levittäminen ja hallussapito on rikos. Suojaikäraja koskee myös internetissä ja sosiaalisessa mediassa tapahtuvaa toimintaa. Suojaikärajan tarkoitus on suojella lapsia ja nuoria. Alle 16-vuotias ei voi antaa pätevää suostumusta seksuaalisiin tekoihin aikuisen kanssa. Vastuu on aina aikuisella. Suojaikärajan rikkomisesta voidaan tuomita vankeuteen.